Moi! Mä olen Lea ja kerron sinulle tässä videossa ja näytän vaihe vaiheelta, miten leikkaat vanhaa omenapuuta. Omenapuita on tärkeää leikata siksi, että ne pysyy terveenä, vapaana taudeista ja tuholaisista ja myös satoisina. Eli kun puu on terve ja hyväkuntoinen, tulee hyvää ja maukasta satoa. Puuta leikataan myös siksi, että se ei kasva liian korkeaksi, koska korkealla olevista oksista on tosi vaikea saada omenoita alas. Poista puusta ihan ensimmäiseksi kaikki kuivat oksat. Ne on erittäin helppo havaita nyt kun puussa on lehdet. Käytä aina teräviä ja laadukkaita työkaluja, jotta saat nätit leikkauspinnat. Poista seuraavaksi ristiin kasvavia oksia. Valitse aina se oksa, joka on huonompi, ja muista, että oksaa ei tarvitse poistaa ihan sieltä rungolta asti, vaan voit lähteä lyhentämään oksaa ensin täältä kärjestä ja sitten lyhentää sitä lisää tarvittaessa. Tarkoitus on saada tilaa tänne oksien väliin. Kiinnitä seuraavaksi huomiota alaoksiin, eli lyhennä niitä ihan reippaasti. Puu tulee paljon reippaammin ja kauniimman näköiseksi, kun oksat ei roiku ihan maassa. Eli ota sieltä saksilla lyhennellen alaoksia pois. Vanhaan puuhun kasvaa helposti etenkin reilumman leikkaamisen jälkeen piikkisuoria vesiversoja tänne latvukseen. Ne kannattaa poistaa mahdollisimman pian nuorena. Ja ne leikataan ihan alhaalta asti pois. Voit käyttää tähän työhön myös pitkävartisia leikkureita. Joskus voi olla syytä poistaa suurempi oksa puusta, ja jos poistat oksan rungolta, muista aina sahata se rungon suuntaisesti pois, niin haava paranee parhaiten. Säännöllisellä vuosittaisella leikkaamisella omenapuusi pysyy kauniina ja terveenä. Sitä paitsi kun leikkaat puuta vuosittain, opit havainnoimaan leikkauksen tuloksia ja kehityt vuosi vuodelta paremmaksi leikkaajaksi. Jos pihassasi on vanha omenapuu, olet tosi onnekas, joten kannattaa pitää siitä oikein hyvää huolta.